Hyvää iltapäivää kaikille ja lämpöisesti tervetuloa tänne Tampereen uintikeskukselle kaikkien saunatilaisuuteen. Me vietetään nyt valtakunnallista rasismin vastaista viikkoa ja tänä vuonna viikon teemana on turvallisuus. Ja tämä meidän tilaisuus avaa nyt tämän rasismin vastaisen viikon. Maahanmuuttaneet tamperelaiset ovat olleet mukana suunnittelemassa Tampereen rasismin vastaista viikkoa ja he ovat valinneet viikon tunnuslauseen ei vihaa, ei pelkoa. Tampere on kaikkien kaupunki. Tampere on ylpeästi monikulttuurinen kaupunki. Tällä hetkellä noin 10% tamperelaisista on juuret ulkomailla. Moninaisuus on Tampereen voimavara ja suuri mahdollisuus. For many people, the sauna is an important place to relax and spend time with others. Anti-Racism Week begins today here at Sauna for All event. Today we will hear interesting talks on the topic and reflect together how the sauna culture of Tampere, the sauna capital of Finland, could become even more accessible and multicultural so that people belonging to different linguistic and cultural minorities can also feel welcome to the sauna. Tässä kohtaa mä esittäydyn. Mä olen Lehtokannaksen Heini, tulen International House Tampereelta ja tässä mun kanssa tätä tilaisuutta on juontamassa Mikko Alakapää ja mä puolestani olen Tampereen kaupungin yhdenvertaisuuskoordinaattori. Jatkanko mä tästä, Heini, sitten saman tien. Haluan myöskin toivottaa tervetulleeksi etänä seuraajat. Mukavaa, että olette mukana. Ja mehän tallennetaan tämä tilaisuus se myöskin läsnäolijoille tiedoksi. Eli me tallennetaan myös keskusteluosio, mutta sitten harkitaan myöhemmin toiveenne mukaan, että missä määrin sitä käytetään sitten siellä jälkeenpäin tekstitetyssä versiossa. We will record this session and hopefully we will get a wonderful lesson online later on to share our knowledge and wisdom with everyone. I'm Mikko Alakapää. I work as the non-discrimination coordinator for the city of Tampere. Nyt aluksi johdantona haluaisin käydä läpi turvallisemman tilan periaatteet. Ja toivon, että nämä ovat johdantona kaikille, eli että pyrkisimme siihen, että jos muilla on samoja sisältöjä, niin emme sitten välttämättä toista sitä, voisi sparrata luonnollisesti. Ja nyt kun me olemme täällä uintikeskuksessa, niin mä voin ylpeästi käyttää uintikeskuksen ja kaikkien uimahallien kuin myös maa-uimalan upouusia turvallisemman tilan periaatteita, joita luonnollisesti sovelletaan täällä myös saunoissa. I will go through the safer space guidelines, which are properly made for the swimming pool and for the saunas used here in public swimming pool areas within Tampere. And these are brand new. I'd say that they're less than, is it half a year, Tommy? Something yes, like that. Yeah. Very, very fresh. So here goes, first in Finnish. Olet lämpimästi tervetullut sellaisena kuin olet. Meistä jokainen on omanlainen. Meidän ominaisuuksiamme ovat ikä, etninen alkuperä, kansalaisuus, kieli ja kulttuuri, uskonto, vakaumus, mielipide, poliittinen näkemys, perhemuoto, sukupuoli-identiteetti, seksuaalinen suuntautuminen, terveydentila, vammaisuus, sosiaalinen ja taloudellinen asema sekä muut yksilölliset tekijät, kuten ihonväri tai neurokirjoon kuuluminen, unohtamatta ulkonäköä. Nämä viimeisenä sanotut on tamperelaisten itsensä toivomia tarkennuksia tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuslakien virallisiin syrjintäperusteisiin, ja näiden takana Tampereen kaupunki on myös turvallisemman tilan periaatteiden osalta kuin myös sitten kaikessa muussa toiminnassa. Periaatteet on laadittu, jotta jokaisella uimahallin ja kuntosalin asiakkaalla ja henkilökunnan jäsenellä olisi hyvä ja tervetullut olo
omana itsenään. Tähän me haluamme sitoutua. We hope and wish, actually we demand to create a safer space for everybody. We unfortunately cannot guarantee a safe space, but indeed a safer space. It is our intention and goodwill to promote, regardless of any discrimination criteria based on the Finnish legislation. And we've asked also the citizens, our people who live in Tampere, to share their own characteristics which they would like to add on the list so that they would feel welcome as they are to actually any of city's services. Tärkeintä on toisten kunnioittaminen, toisten huomioon ottaminen, syrjimättömyys ja nyt kun olemme täällä uimahallilla, niin kehorauha, toisten ulkonäön, kehon koon osalta ja myös itsemäärittelyn rauha, tyyneys. Luotamme siihen, että ihminen itse tietää, miten hän haluaa itsestään puhua ja miten hän haluaa sen sanoittaa. Me olemme myöskin sitoutuneet puuttumaan väärinkäytökseen, asiattomaan puheeseen ja kun nämä ovat yhdessä sovittuja, niin me toivomme, että se on helpompaa ja että siitä syntyy rakentava tästä tilanteesta. Today we will concentrate on cultural and language minorities since we are celebrating the Anti-Racism Week. But of course, in true life, we want to safeguard all grounds of discrimination as we mentioned just now. Mä pyrin tarvittaessa toimimaan myöskin häirintäyhdyshenkilönä. Se ei ole ihan hyvän tavan mukaista, koska juonnan myöskin tätä tilaisuutta. Yleensä olisi paljon perustellumpaa, että henkilö erikseen pystyy seuraamaan tätä tilannetta, mutta nyt me oltiin vähän kiireessä. Niin toimitaan näin. Mä vielä kysyisin yleisöltä, että onko jotain, mitä te toivoisitte, että sovitaan tähän lisäksi, että tämä tilaisuus tuntuisi turvalliselta? Is there something that you would like to add to these guidelines so that this actual movement would feel safer and welcoming? All seem to be very satisfied and happy with them. Okay, we may proceed. Welcome again. Hyvä. Jos näin, niin jatketaan eteenpäin ohjelmassa ja pyytäisinkin seuraavaksi tänne lavalle meidän kokemusasiantuntijat. Kamal Alotman, ole hyvä, ja sitten Hacer Jihad. نحن أتينا منذ عامين إلى هذه البلد ونشكر البلد على هذه الاستضافة. Me tultiin 2 vuotta sitten tähän maahan ja kiitos kovasti täällä ottivat meidän vastaan kovasti hyvin. ونتعلم ثقافة هذه البلد أنا وزوجتي وأولادي. Ja oppimme tästä niin tämän maan kulttuuri, niin minä ja perheeni ja lapseni. وبالنسبة للساونا الساونا جميلة جدا وأنها ثقافة جميلة والخص بالشتاء يعني. Ja tämä saunan suhteen, sauna on todella erittäin hyvä asia, varsinkin siellä niin kuin kulttuurinen ja talvi kuuluu talviin varsinkin. الساونا ست أويمهلي مسبح كمان. Sauna ja uimahallikin. تزلج يعني كل هاي الثقافات تزلج شو بس Hehtaminen ja kaikki muut vastaava. لا يوجد شيء أضيف أكثر شو. En tiedä mitä mun pitäisi vielä lisätä. إيه بالنسبة للساونا رحت أنا وزوجتي وأولادي. يوجد ساونا مختلط ويوجد ساونة البيت. كلها ممتازة ولا يوجد شيء من التنمر أو شيء من الأمور السلبية أو شيء يعني.
Joo, ja saunan kokemukseni, eli minä ja puolisoni ja lapseni kävimme saunaa. Täällä on olemassa niin kun, tämä sekä yhteinen sauna että kotisauna. Ja me kävimme sinne saunaan, meillä on erittäin hyvä kokemusta tästä on tullut. Ei ole sellaista kiusaamisesta kohdettu ja aika niin kun, hyviä positiivisia niin kun, juttuja kohdettiin. هذا كل شيء لا يوجد. Ja mulla on tämä kaikki, mitä on mulla on. Kiitos. Hyvää iltaa kaikille. Okei, tästä on vähän lyhyempi. Joo. Kiitos Heinille ja Satulle kutsusta. Ja, mä oon Hajar Juayit ja mä olen International House of Tampere. Työskentelen palveluohjaaja kotoutumispalvelusta ja haluan kertoa vähän omaa kokemusta saunassa. Mä oon irakilainen, tulen Suomeen yli 20 vuotta sitten ja oli ensimmäinen kerta saunassa, oli vähän hämmentynyt, koska se oli yllätys mulla, kun mä menin joku naisten ryhmä 2003. Silloin meillä oli se tilattu, tai oliko se, meillä oli hotelli Sekaniemilahdessa ja silloin oli vähän yllätys, kun mä huomasin naiset mennä alastiin sinne saunaan. Mä olin vähän koko ajan, jos joku tulee tänne, mä käännän tästä ja sitten mistä on kyse. Sitten kun mä tutustuin se parempi ja tiesin, että miksi mä yllättiin, koska se meidän kulttuurissa, että se ei ole tavallista, että ollaan alastiin muiden edessä. Ja sitten kun se sauna tulee tutuksi ja mä muuten isompia asuntoa, mulla on oma sauna ja mä käyn saunassa melkein kerran viikossa, mä koen se on hyvää ja terveellistä ja varsinkin talvella, että tarvitaan se. Yleissauna mä en käynyt, että se on vähän, eli voidaan sanoa, että se ei ole tavallista, että mennään muiden kanssa uimapukussa tai ilman sitä. Että, ja jos halutaan, että maahanmuuttajia osallistuu enemmän saunaan, ehkä voidaan tehdä vaikka pikkumuutoksia. En mä halua tietenkin muuta saunan suomalaisuudesta, mutta esimerkiksi vähän enemmän naisten vuoroa, jos haluan naiset osallistua, tai annetaan heille vähän enemmän oma pukeutuminen tilaa tai vähän yksityisistä, että saa auttaa ja kehittää ja vahvistaa, että heidän osallistuminen. Joo, siitä on kaikki. Lämmin kiitos näistä puheenvuoroista. Ne oli juuri sitä, mitä me toivoimme. Kiitos kovasti. Seuraavaksi meillä on puheenvuoro Helsingistä saakka. Hemma Planning ja Seurasauna, Katja Ojala ja Efe Okbeide. Lämpimästi tervetuloa. Te tulette kertomaan jo siitä tiedosta, mikä saavutettavan saunan osalta tiedetään pääkaupunkiseudulla ja pian kuulemme, että mitä kaikkea me voimme siitä oppia täällä Tampereella. Lämpimästi tervetuloa. No, tämä ei taida nousta, mutta toivottavasti mun ääni kuuluu. Terve kaikki. Kiitos kutsusta tänne. Ollaan tosiaan Katjan kanssa tultu Helsingistä eilen ja tänään tänne. Ja mukava olla tällaisessa tapahtumassa. Kurkkaan tonne. Joo. Meillä on tämmöinen otsikko kuin Kohti saavutettavampaa saunaa. Ja mun nimi on tosiaan Efe Ogbeide ja mä edustan tämmöistä osallistavaan kaupunkisuunnitteluun erikoistunutta yritystä kuin Hemma Planning, ja tässä on Katja Ojala. Ja tosiaan Seurasauna ry, yhdistys, joka on muutama vuotta vanha ja tähtää tämmöisen yleisen saunan perustamiseen Helsingin Seurasaareen. Ja meillä on tässä semmoisia hienoja ajatuksia saavutettavuuteen ja yhdenvertaisuuteen liittyen, jota me haluttaisiin tässä saunassa ilmentää. Ja sitten yhdistys on myöskin sitten tehnyt paljon tämmöisiä
hankejuttuja, mistä yksi on sitten tämä saavutettavampi sauna, mistä nyt sitten kerrotaan. Joo. Eli kerromme saavutettavampi sauna-hankkeesta, joka on ollut Femman ja sitten Seurasauna ryn yhteistyö. Ja siinä me keskitytään saavutettavamman saunakulttuurin tai sen tutkimiseen, mistä saavutettavampi saunakulttuuri voisi rakentua ja mitä sen eteen pitäisi tehdä. Ja ehkä sen verran haluan sanoa, että tämä on ollut vain niin kuin yksi hanke ja ehkä tämmöinen saavutettavuus ja inklusiivisuus on pidempiaikaisia prosesseja, jotka vaatii sit pitkäjänteistä keskustelua ja yhdessä niiden käytäntöjen miettimistä. Niin myös tämä meidän hanke on ollut ennemminkin keskustelun avaus, koska tämmöisestä saunan yhdenvertaisuudesta ja inklusiivisuudesta ei ehkä ihan hirveästi ole käyty keskustelua. Ja vaikka me nyt ollaan tässä kertomassa meidän hankkeen oppeja, niin toivotaan, että me myös täällä opitaan teiltä jotain ja käydään yhdessä vuoropuhelua, että Hadjir jo kertokin jo vähän samanlaisia ajatuksia meidänkin hankkeessa on noussut esiin, mitä sanoit vaikka tuosta yksityisyydestä ja naisten vuoroista, mutta kerrotaan kohta niistä lisää. Mutta mistä siis saavutettavampi sauna-hankkeessa on kyse? No, Suomessa on varmaan saunottu aina, ja se voi olla ehkä sen takia haastava ajatella, että kun yhteiskunta ja kulttuuri muuttuu, tänne tulee myös uusia ihmisiä, niin myös ehkä se, mitä me ollaan mielletty suomalaiseksi tavaksi saunaan, niin myös sen pitää muuttua ja elää ikään kuin siinä kontekstissa, tai yhteiskunnassa, mitä me muodostetaan, jos me halutaan, että se on kaikille saavutettavissa. Ja se myös tarkoittaa sitä, että saunomiseen liittyvät tarpeet muuttuu. Ja ehkä ne tarpeet on ollut paljon moninaisempia aina, että ei ole olemassa semmoista yhtä ainoata oikeaa suomalaista tapaa saunoa. Sauna ja varsinkin yleiset saunat, mihin me ollaan tässä meidän hankkeessa keskitytty, niin tekee näkyväksi meidän suhtautumisen erilaisuuteen ja myös yhteiskunnalliset asenteet, ne paljastuu yleisissä saunoissa. Eli se, mitä tapahtuu muissa julkisissa tiloissa, niin yleiset saunat ei niin kuin ole irrallisia siitä. Eli se tekee näkyväksi sen, että millaisia kehoja on totuttu näkemään. Onko ainoa oikea tapa saunoa alasti esimerkiksi, se ainoa oikea tapa, ketkä pääsee ylipäätään osalliseksi julkisia tai yleisiä saunoja tai saunakulttuuria ja ketkä vaikka käy julkisissa saunoissa. Ja tosiaan tässä hankkeessa me ollaan haluttu uudistaa saunakulttuuria perinnetietoisesti ja erilaisia tarpeita huomioiden. Ja pohtia myös, että mitä me voidaan konkreettisesti tehdä, että yleiset saunat olisi sosiaalisesti ja fyysisesti saavutettavampia. Ja tosiaan hanke on Seurasaunan ryn ja FemPlanningin yhteistyö, ja sen lisäksi me ollaan koordinoitu sitä yhdessä, mutta me ollaan tehty myös yhteistyötä erilaisten tahojen kanssa. Meillä on ollut muun muassa Trasek ry, joka on tämmöinen sukupuolivähemmistöjen ihmisoikeuksia ajava yhdistys. Sitten on Kynnys ry, vammaisten ihmisten ihmisoikeuksia ajava yhdistys. Ja sitten on ollut Monaliiku ry, he järjestää maahanmuuttajataustaisille naisille liikuntakokemuksia. Ja sitten Amal ry, joka edistää musliminaisten osallisuutta yhteiskunnassa. Ja meidän hanke, me puhutaan saavutettavampi sauna-hankkeesta, mutta tämä koostuu vähän semmoisesta useammasta pienemmästä palasesta, ja me ollaan saatu vähän eri tahoilta rahoituksia, ja tässä on tämmöinen pakollinen rahoittajien kuva tai slaidi, eli on ollut tämmöinen hanke hyvien väestösuhteiden edistämiseksi, jolta me ollaan saatu rahoitusta Taike, Museovirasto, Otto A. Malmin säätiö muun muassa. Ja mitä me ollaan tosiaan tehty tässä hankkeessa, niin me ollaan tietysti saunottu ja järjestetty keskusteluja. Me ollaan menty saunaan maahanmuuttaneiden ihmisten kanssa, muslimitaustaisten naisten kanssa, vammaisten ihmisten kanssa ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvien kanssa. Ja ollaan käyty muun muassa Kotiharjun saunassa Helsingissä, Rastilan leirintäalueen saunassa, Invalidien
lomakyläyhdistyksen saunassa ja muutamassa tämmöisessä erityyppisessä paikassa. Ja mitä me ollaan sitten, me ollaan tämmöisen niin kuin kokeilemisen ja keskustelun kautta haluttu tunnistaa, että mitä ne on ne esteet julkisissa saunoissa näille eri ryhmille, joiden kanssa me ollaan saunottu. Ja sitten sitä kautta, kun me ollaan menty näihin julkisiin saunoihin, niin ollaan eri tavalla niin kuin pystytty sit käymään sitä keskustelua, että mikä tässä sitten saunassa ei toiminut tai mitä tässä saunassa voitaisiin tehdä toisella tavalla, jotta olisi mukavampi olla täällä. Ja ollaan sitten niiden saunasessioiden jälkeen pohdittu ihan konkreettisia ratkaisuehdotuksia siihen, että millaisia asioita voidaan tehdä toisin, että näillä eri väestö- tai ihmisryhmillä olisi turvallista olla yleisissä saunoissa. Mutta mä päästän Katjan seuraavaksi ääneen kertomaan, että mitä ne haasteet on ollut ja mitä ne ratkaisut on ollut, mitä tässä hankkeessa on opittu. Vaihdetaan paikkoja. No niin, mä kerron teille vähän sitten, minkälainen lopputulema näistä saatiin tässä saavutettavampi sauna-hankkeessa. Eli me tehtiin tämmöinen ikään kuin opas, eli saavutettavampi sauna-opas, joka mä laitan tuohon viimeiseen slaidiin sitten vielä linkin, niin saatte käydä latailemassa PDF-muotoisen oppaan sitten sieltä. Eli ei ole tietenkään tarkoitus mitään saarnata, että tämä on se totuus, vaan niin kuin, että tämä on tietynlainen keskustelun avaus sille, että tämän tyyppistä työtä ei ole käsittääkseni kauheasti juurikaan ollenkaan tehty aikaisemmin, niin ollaan sillä tavalla vähän niin kuin tekemässä uutta latua ja toivotaan, että tulee sitten niin monta perässä hiihtäjää vielä. Mutta meillä oli tosiaan nämä ryhmät, jotka oli siis nämä maahanmuuttaneet, sukupuolivähemmistöt ja vammaiset henkilöt, niin se ehkä keskeisenä oivalluksena, että tosi paljon yhdistäviä tekijöitä löytyy niistä marginaaleista. Eli alastomuus, se tuli jo ilmi, se on haaste eri tavoin. Ja sitten niinku ihan tämmöiset sosiaaliset käytännöt, koska me suomalaiset ajatellaan, että me ollaan semmoinen, niin kuin, me tiedetään, miten saunotaan ja nyt niin kuin, olemme sen asian superasiantuntijoita, mutta ehkä sitten siinä monesti unohtuu se vähän niin kuin asettua sitten jonkun toisen, ehkä juuri maahan tulleen tai muunlaisen vähemmistön saappaisiin ja miettii, että onko ne sitten kauhean selkeitä ne semmoiset konventiot, jotka on aika sisäsyntyisiä ja semmoisia sanallistamattomia. Eli ihan yksinkertainen keino on etukäteistieto. Ja se on semmoinen asia, mikä on niin kuin, jos sen ymmärtää, niin se on helppo toteuttaa. Se ei ole mitään kauhean monimutkaista laittaa sitten sinne sen saunatoimijan sivuille tai uimahallin tai mitä ikinä, niin avata sitä, niin kuin, että miten toivotaan, että siellä saunassa vaikka nyt sitten käyttäydytään tai millaiset ne tilat on. Että ihan tämmöiset niin kuin pohjapiirustukset voi olla esimerkiksi, oli tämmöinen toivomus esimerkiksi sukupuolivähemmistöjen osalta, että niin kuin sä hahmotat sen tilan etukäteen, kun sä näet, että okei, siellä on tämmöistä ja tämmöistä tilaa ja miten siellä liikutaan. Ja tietenkin vammaisille totta kai tosi tärkeää tietoa myös. Ja tämä on oikeastaan se ainut keino, jos halutaan, että se suomalainen saunakulttuuri pysyy ja kehittyy. Se, että me otetaan myös niinku uusia ihmisryhmiä mukaan sitä kulttuuria pitämään elävänä. Ja ihan myöskin, niin kun, jos ajattelee tämmöisiä käyttäjäryhmiä, niin myöskin niin kun esimerkiksi yleisille saunoille taloudellinenkin intressi on saada sitten sinne erilaisia ryhmiä. Että se ei ole vaan niin kun, tavallaan se hyvin suppea porukka. Eli tässä on vielä erityisesti nostettuna esiin sitä, että se hiljaisen tiedon sanallistaminen, se on aika iso haaste, mutta siihen kyllä kannattaa tarttua. Tämä on sitten siinä lopussa. Meillä oli tehtiin vielä tämmöiset niinku ikään kuin askeleet sinne saunapolulle, joista voi niinku
käydä läpi, katsoa, että miten ne toteutuu. Vähän semmoisia kysymyksiä itselle, että miten on etukäteistietoa toimintatavoista tai tiloista. Sitten kaikki tämmöinen paikalle pääseminen tietenkin, että miten esteetöntä se esimerkiksi on tai miten julkisilla pääsee. Se on sitä sosiaalista saavutettavuutta myös sitten. Sitten kaikki tämmöinen niin kuin fyysinen esteettömyys, miten siellä pystyy liikkumaan, jos on esteellinen henkilö. Ja sitten miten henkilökunta on kartalla. Eli onko sitä osaamista, onko edes keskusteltu siitä, että jos tulee häirintää tai miten vastataan saavutettavuuden haasteisiin niin kuin henkilökunnan osalta. Ja sitten, että onko niitä saunomisohjeita tai tämmöisiä käytäntöjä jotenkin sanallistettu ja onko ne esillä siellä tiloissa. Onko siellä pukeutumis- ja suihkutilassa mahdollisuus yksityisyyteen? Onko siellä, tosiaan voi olla erilaisia vuoroja, mutta onko sitten niin kuin voi olla myös tarve vaikka on oman sukupuolen kesken niin silti, että on jonkinlainen vaikka verhosysteemi tai muuta. Ja onko mahdollista käyttää sauna-asua? Et jos ajatellaan, että on esimerkiksi ei-binäärisesti jaoteltu miesten naisten puolelle, että onko sitten mahdollista, niin kuin, että onkin sauna-asu tai uikkari tai jonkinlainen muu ratkaisu siinä. Ja sitten mikä monesti on, että kun tehdään esteettömiä saunoja, löylyhuoneita, niin siellä ei kuitenkaan sitten rullatuolilla, pyörätuolilla ei pääse nauttimaan, niin sä pääset sinne löylyhuoneeseen sinne alas ja sitten sä voit vaan toivoa, että jotain lämpöä sieltä tulisi sitten, mutta nämä oli nämä meidän semmoiset keskeiset ehkä niin kuin löydökset, mitä haluttiin sitten vielä tuoda tämmöisenä polkuna esiin. Ja täältä voi sitten meidän seurasauna.fi verkkosivujen kautta sitten ladata tuon saavutettavampi sauna oppaan. Mutta kohta keskustellaan varmaan sit lisää ja mielellään vastaan kysymyksiin oppaan ja tuon hankkeen osalta. Kiitoksia. Kiitoksia. Tästä saatiin varmasti hyviä eväitä nyt sitten vielä lopussa tulevaan keskusteluun, mutta nyt pyytäisin Tommi Liimatan tänne eteen Tampereen kaupungin puolelta kertomaan siitä, että mitä meillä Tampereen kaupungilla ollaan nyt tämän asian eteen jo tehty ja minkälaisia ajatuksia tämä asia täällä herättää. Joo, ole hyvä. Tästä päin painetaan eteenpäin. Siitä eteenpäin. Joo. Taas vähän ylemmässä. No niin, hei, mä oon johtava liikunnanohjaaja Tommi Liimatta Tampereen kaupungilta ja mun vastuualue oikeastaan on tuo uimahallin henkilöstö ja tuossa äsken oli hyvää pohdintaa, että onko henkilöstö valmis näihin uusiin uudistuksiin, mitä on tässä uimahallimaailmassakin tapahtumassa, niin onneksi meidän henkilökunta on aika valmista ainakin täällä Tampereen päässä. Ja se on hyvä juttu, eikö näin? Mä palaan ihan tonne vuoteen 1956, kun Pyynikin uimahalli lähti liikkeelle ja siellä oli niin sanottuja saunottajia ja pesijöitä. Lähdetään nostaa vähän tätä nykypäivää, mutta näin se vaan on muuttunut pikkuhiljaa saunottajista ja niin poispäin niin tähän nykymaailmaan. Ja mitä Tampereella on nykyään, niin aika tärkeää on Tampereen seudulla, että kunnioitetaan, niin kuin Mikko otti tuosta puheeksi, turvallisen tilan periaatteet, niin se on intiimi tila. Itse käyn saunassa, olen käynyt uimahallin saunassa vuodesta 1978 Hervana uimahallissa, itse harjoittelin siellä ja mulle on aika tärkeää, mä käyn päivittäin saunassa, että se on mulle oma intiimi tila. Tykkään käydä kuitenkin ihan julkisissa uimahallin saunoissa ja siellä on hyviä. Tunnen ainakin, että olen turvalliseksi, mutta puutun tarvittaessa ainakin henkilökohtaisesti, jos siellä huomaan jotain poikkeavaa semmoista, mikä on rasismista tai jostain muusta vastaavasta liittyy. Ja oma kunnioitus, sehän ehkäisee häirintää. Sehän on ihan perusasioita.
Mutta monimuotoisuus rikastuttaa aika valtavasti sitä kulttuuria myös uimahalleissa. Otin tähän vielä uimahallin käytännöissä nytte, ja siinähän on ihan perusasioita ympäri Suomen maata, eli uimapuku pitää riisua, kun menee saunaan, istutaan pyyhkeen tai pefletin päällä ja peseydytään. Se on aivan luonnollista, että hygienia-asiat on kunnossa. Purkinilla uinti on sallittu ja se on lisääntymään päin. Ja hyvä niin. Se tarkoittaa sitä, että monikulttuuriset ihmiset tulevat uimahalliin. Ja se on ihan makea juttu. Tosi hieno. Ja henkilöstökin on havainnut tämän sama. Ja mekin ollaan hommattu uimahalleihin purkiineja. Eli koululaisuinnissa näitä lainataan aika paljonkin. Ja se on hyvä asia. Äsken puhuttiin Helsingin päässä pyörätuolilla pääsemistä saunaan, niin meidän tässä tilassa tuolla päädyssä on tilaussauna, jossa on nostettava laude, johon pääsee sinne esimerkkinä. Täältä löytyy moni asia aika hyvällä tasolla, mutta aina voidaan parantaa asioita. Se on aina petrattavaa, mutta täältä löytyy ja kassalle soittamalla voi varata tuon saunan. Käytetään paljon, esimerkiksi tuommoinen erityisryhmät käyttävät, mutta myöskin monikulttuuriset ihmiset käyttävät sitä saunaa. Ja sieltä on esteetön pääsy sitten tuonne altaalle. Hyvä käytös meidän uimahalleissa on ihan normaalia. Eli kun menet saunaan, niin pidä etäisyyttä. Suomalainen kulttuuri on se, että ei välttämättä puhuta kaveria, mutta saunassa saatetaan puhua. Mutta silti pidä vähän väliä siihen kaveriin, mutta vältetään loukkaavia kommentteja kaikella tapaa. Hygienia-asiat on aika isossa roolissa nykypäivänä allasvesien. Taso on korkealla, ainakin Tampereen seudulla. Ja uskoisin näin, että vaikka tässä nyt nykykäytössä saunassa tai nykytilassa, niin me ollaan siirtymässä steppi eteenpäin. Tarkoittaa sitä, että tämä lähtee muutostarve lähtee monista eri seikoista. Koululaisten tai oikeastaan koko suomalaisten uimataso on heikentynyt. Johtuuko se siitä, että on kehohäpeä, tai sitten johtuuko se jostain muusta asioista? Mutta teinien kohdalla sen havaitsee, että meillä on tosi huono uimataso tällä hetkellä. Mutta tämä koskee myöskin monikulttuurisia ihmisiä. Eli tämä madaltaa kynnystä tulla uimahalliin, kun voisi tulevaisuudessa ehkä mennä Lohjan malliin. Lohja otti käyttöön tämän, niin ihan uima-asussa saunaa. Tämä pitää ottaa huomioon myös tulevaisuuden uimahallien suunnittelussa. Sekä tietoisuudesta siitä, että mitä uimahallikulttuuri on. Me oltiin tuolla kotoutumispalveluissa pitämässä esitelmää nuorille uimahallikulttuurista. Mitä uimahallikulttuuri on Tampereen seudulla? Ja nyt meillä on niin sanottu kurssikin tulossa vielä tästä, jossa me käydään läpi ihan steppi steppiltä, mitä uimahallikulttuuri Tampereella pitää sisällään. Ja musta se on aika hyvä asia. Ne käynnistyy tuolla toukokuussa. Meillä on 3 kurssia siellä. Oli ainakin vastaanotto on aika hyvää, mä luulen. Ja saadaan se eteenpäin. Siellä käydään kulttuuri läpi, aika vähemmän sitten kuitenkin uimaopetusta, että me panostetaan siihen, että mitä uimahallissa voidaan ja millä tavoin täällä edetään. Ettei saada sitä niin sanottua laturaivoa, mitä saatetaan jossain kohtaa niin kuin eri Suomen uimahalleissa. Tarkoittaa sillä esimerkiksi sauna, näitä niin sanottuja vanhempia henkilöitä, jotka puuttuvat toisten asioihin aika voimakkaalla kädellä sekä äänekkäästi. Siitä pyritään pois. Ja niin kuin puhuit, siellä teidän mallissa oli jo, että kehitetään tätä saunakulttuuria. Viedään sitä tseppiä eteenpäin ja nyt on sen aika. Ainakin mä luulen, että se on hyvä hetki lähteä. Me ollaan keskusteltu tästä seutuhallien keskuudessa, eli tässä ympäristökunnissa Pirkkala kun tuo Kangasala, Nokia, Yläjärvi, Valkeakoski ja Kangasala.
että voitaisiko me lähteä tähän. Päätöstä ei ole vielä tehty, mutta mitä tiedä. Itse henkilökohtaisesti kannattaisin tätä, koska tämä esimerkiksi Lohjan mallissa, vaikutukset ei ole, siitä on raportti, ei ole heikentänyt uimahallin veden laatua millään tavalla. Eli kannatan sitä kautta myöskin tätä. Ja se madaltaa nuorille, nuoret tulee uimaan, ei jää pois. Esimerkiksi meidän maa-uimalassa käy sellainen väestöryhmä, mikä ei käy uimahallissa, 13-16-vuotiaat nuoret. Koska uimahallissa todennäköisesti täytyy ottaa saunassa uima-asu pois. Se ehkä on se ero. Ja jos tämä tuo siihen lisää, niin musta tuntuu, että me ollaan ihan valmiita lähteä, mutta katsotaan, tulevaisuus näyttää. Mutta sitten jos tämmöinen ikävä sattuma kohtaa uimahallissa, niin puuttukaa siihen asiaan, että tuen niitä, joille tämä kohdistuu kaikella tapaa rohkeasti, jota kantaa siihen. Ja musta tuntuu, että tuossa oikein tarvittaessa ilmoita henkilökunnalle. Aina pitää henkilökunnalle ilmoittaa. Meillä on Tampereella ainakin koulutettu henkilökunta ja he tietää hyvin tarkkaan, miten toimitaan tässä tilanteessa. On tärkeää, että henkilökunta tietää välittömästi. Meille monesti tulee sähköpostia viikon päästä, että uimahallissa tapahtuu tämmöinen juttu täällä pukutiloissa ja saunassa. Aika vaikea lähteä kiinni ottaa sitä asiaa. Niin meidän on tärkeää saada kiinni heti ja henkilökunta paikalle. Nyt mentiin jostain syystä. Joo, sieltä puuttuu. Muista ilman että ei mun tarvitse välttämättä sanoa. Niin, tuossa tulevaisuuden uimahallissa vielä, otan siihen kiinni vielä. Tampereen seudulle on suunniteltu muutamaa uimahallia tuonne Pirkkala-Tampereen rajalle, sitten on tuonne Linnainmaalle ja Hiedanrantaan. Ja mun mielestä on aika hyvä ottaa siihen jo se 3. pointti mukaan, eli siihen ottaisiin ylimääräisen pukutilan ja oikeastaan tässä kohtaa jo myös vanhoihin uimahalleihin, kun puhuttiin tästä, että joku sermi suihkuihin, me ollaan tätä lisäämässä ja tulee kaikkiin uimahalliin tulee semmoinen suihkuverho, että siellä pystyy intiimisti käymään suihkussa. Mutta tulevaisuuden uimahallissa niin haluaisin, että siellä otettaisiin vähän enemmänkin huomioon sitä, tehtäisiin suihkukoppeja, missä voisi intiimisti käydä pesua. Ainakin toivoisin näin. Ja ehkä ulkopuolella pöytäkirjan tiedänkin, näin tapahtuu. Kyllä. Uimahalli on turvallinen paikka ja meillä on turvallisen tilan periaatteet, järjestyssäännöt. Ja on tärkeää, jos havaitset rasismia tai jotain muuta poikkeavaa, niin ota henkilökuntaan yhteyttä. Kiitos. Suurkiitos Tommi. Tässä kohtaa voi olla hyvin ylpeä Tampereesta ja täällä tehdyistä edistysaskeleista. Meillähän tänä vuonna käynnistyy Kaikkien Tampere-kehitysohjelma, jonka yhtenä painopistealueena on nimenomaan yhdenvertaisuuteen ja tasa-arvoon keskittyminen ja nimenomaan, että me tarkastellaan kaupungin kaikkia palveluita siten, että kaikki pääsisivät samalle viivalle siten, että me osattaisiin olla inklusiivisia ja tiedostavia kaikkien osalta. At this point, I'd like to also add that when we release the online recording, it will be also with subtitles with Finnish and English. Sadly, we didn't get sign language available just now, but we try to provide that also for the recording later on. Meidän seuraava puhuja valitettavasti sairastui. Simon Riestraedo lähettää terveisiä, mutta onneksi Rajaportin sauna on tuttu paikka. Meillä oli tässä 2 vuotta sitten Unelmien uimahalliseminaari, jossa mietimme vähän tätä samaa aihetta kuin nytkin, mutta uimahallien näkökulmasta. Ja siellä Rajaportin saunalta oltiin kylässä ja myöhemmin sitten minut pyydettiin sinne paikan päälle miettimään yhdessä, että miten tämä hieno 100-vuotias historiallinen sauna voisi olla vielä tiedostavampi. Ja he ovat tehneet ihan valtavan paljon hyviä asioita tämän
sopusoinnun ylläpitämiseksi. Mä ajattelin, että noi diat, tuo teksti tuolla takana näkyy, mutta muhun itseni teki vahva vaikutuksen Rajaportin saunarauha, joka on siis heidän ihan oma turvallisemman tilan periaatteet. Saunarauha kuulostaa suorastaan pyhältä ja velvoittavalta, ja nämä on sanoisinko topakat, niin mä luen täältä ääneen. Kysy muilta ennen kuin heität löylyä. Jos yksikin vastustaa, löylyä ei heitetä. Huomaatteko, nämä on aika tiukat. Tässä ei pyydetä kauniisti. Saunomisaika on korkeintaan 2 tuntia, jos saunaan on jonotusta. Kassanhoitaja ilmoittaa, kun jonoa tulee, poistu, jos aikasi on täynnä. Sauna on kännykkävapaa alue. Laita kännykkäsi äänettömälle ja jätä se narikkaan. Sauna on rauhoittumisen paikka. Älä häiritse muiden saunarauhaa. Sauna ei ole juopottelun paikka. Kohtuulliset saunaoluet ovat sallitut ja vesi on saunassa paras janojuoma. Puhu ja käyttäydy rauhallisesti, kuuntele muitakin, kunnioita muita saunoijia ja heidän ajatuksiaan. Ja lisäksi me sitten yhdessä lisäsin nämä samat tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuslain mukaiset syrjintäperusteet siten, että jokainen tietäisi olevansa tervetullut omana itsenään mistään seikasta huolimatta. Rajaportin sauna ei ole tästä, koska se on vanha historiallinen kohde, niin se ei valitettavasti ole esteetön ja se on myöskin suojelukohde, joten vammaisneuvoston esittelijäsihteerinä harmittaa, että sitä ei voida myöskään niin kuin tehdä esteettömäksi tästä syystä, mutta muutoin Rajaportin sauna pyrkii olemaan hyvin tiedostava ja saavutettava. Siellä on eri saunavuoroja, samoin kuin Tampereella on. Meillä on Hervannan uimahallissa naisten vuoro ja esimerkiksi Pridein aikaan on sukupuolivähemmistöille oma uintivuoro, joka on suunniteltu sukupuolivähemmistöjen kanssa yhdessä, jotta se tuntuisi turvalliselta ja arvostavalta. Ja silloinhan me tiedetään onnistuvamme, kun me tehdään se yhdessä. Meidän ei tarvitse arvailla, että mitä ihmiset itse toivovat, että pääsee kerrankin uimaan ja saunomaan ilman, että kukaan tuijottaa, ihmettelee, hämmästelee, vaan voi nauttia ihan siitä uimaan pääsemisestä ja saunomisesta. Ymmärtääkseni näitä vuoroja ehkä saadaan myöskin lisää, että se ei ole vain niin kerran vuodessa Pride-viikolla tapahtuva asia. Ja esteettömyyden osalta, fyysisen esteettömyyden osalta, niin Tampereella on paljon hyvää palvelusaunat ja myöskin haave, josta monesti vammaisneuvostossa kuulen, on se, että voi kun kiukaan voisi upottaa. Että juuri sitten, että jos ei voi nousta sinne lauteille, niin sitten se löyly tavoittaisi sieltä lattiasta. Tämä tuntuu olevan arkkitehdeille kovin haastava asia ottaa vastaan. Hyvä, että Lohjan malli tuli mainittua, tätä toivoinkin, ja tänne oltaisiin sitä ajamassa. Ja mä olen siis itsekin hyvin ahkera uimahallin kävijä ja saunoja, ja muun muassa romanityöryhmän puheenjohtajana ja maahanmuuttajaneuvoston jäsenenä, niin olen ilokseni pistänyt merkille, että Tampereen saunoissa käy hyvin monenlaista kävijää ja se rikkaus näkyy jo nyt. Mutta mä uskon, että me voidaan vielä pikkusen tehostaa sitä, jotta se tuntuisi vielä huomaavaisemmalta. Haluaisitko sä, Heini, jatkaa? Mä voisin jatkaa tästä. Eli nyt kun ei tosiaan saatu Rajaportin saunan puheenvuoroa, kiitos Mikko, kun osasit hienosti sieltä nostaa tärkeitä asioita ylös, niin mä voisin lyhyesti kertoa teille Lähi-idän naisten tekemästä pienestä tutkimuksesta, joka lopulta ei ollutkaan niin pieni, kun he saivat yli 60 vastausta, kun tätä tilaisuutta varten lähtivät kyselemään jäsenistöltään ja aktiiveiltaan saunakokemuksia. Näitä on aika monta, näitä dioja, mutta otetaan tästä
jotain keskeisiä nostoja ja voidaan sitten keskustelussa vielä palata näihin tarkemmin, minkälaisia ajatuksia nämä meissä herättää. Nähdään, että aika moni vastaaja on kokeillut saunaa ja pitänyt siitä ja ovat kokeneet saunan rentouttavaksi ja myöskin sitten nämä terveysvaikutukset sieltä todenneet. Ja saunassa on häirinnyt eniten se, että naiset ja miehet saunovat yhdessä ja sitten, että saunassa ollaan alasti. Se, että uskotaanko, että sauna auttaa kotoutumaan suomalaiseen yhteiskuntaan, niin ei nähty varsinaisesti asiana. Sitten saunamista perheen kanssa ja ystävien kanssa pidettiin mieluisimpana saunomismuotoina. Ja sitten tässä vastaukset vähän hajaantuukin, että olisivatko vastanneet olleet kiinnostuneita maahanmuuttajille suunnatusta saunatapahtumasta. Tässä ehkä tämmöistä täkyä tulevaisuuteen, että tässä oli vähän hajontaa. Mutta suosituksia Tampereen kaupungille tämän kyselyn perusteella niin perheystävällisiä saunavuoroja. Ainakin itselle tuli yllätyksenä, että täällä on tämmöinen esteetön sauna täällä Tampereen uintikeskuksella, että useita. Että onko tässä jotain tekemisen paikkaa meille, kun jos mietitään tämmöisiä perheystävällisiä saunavuoroja. Sitten erillisiä saunavuoroja, no niitä jo onkin. Voidaanko niitä lisätä? Uimapuvun salliminen, tästäkin kuultiin, tämäkin asia etenee toivottavasti. Ja sitten ohjattuja saunatapahtumia, ja tästä voin heittää, että meillä on myöskin tällaista suunnitteilla tuolla International House Tampereen osalta, että jos jotain pientä kokeilua voitaisiin tästä meidän uusille tamperelaisille järjestää. Hyvä, mutta sitten annan seuraavan puheenvuoron Heli Jokelalle Visit Tampereen puolesta. Tervetuloa kertomaan sitten vähän toisenlaista näkökulmaa, miltä me näytetään sitten tuonne ulospäin. Joo. Hei kaikille. Briefly in English, if there's someone on the line who doesn't speak Finnish, my slides are going to be in English, so hopefully you will get something out of them, and obviously with the subtitles later, but I'll be speaking in Finnish. Niin käydään suomeksi tämä esitys läpi, ja kiitos tosiaan kovasti kutsusta. Myönnän, että tein tämän esityksen vähän kiireessä ja oli vähän sellainen, että no mitäs näkökulmaa mä nyt tähän kaivan, ja mulla on näiden aiempien esitysten myötä tullut ihan hirveästi ajatuksia, mitä mä olisin voinut laittaa tähän. Esimerkiksi saavutettavampi sauna, ohjeet ovat täysin suoraan sellaisia, mitä täytyy ottaa huomioon myös kansainvälistä matkailijaa ajatellen. Ja pukeutuminen saunassa on tärkeää kommunikoida, että esimerkiksi just yleisissä saunoissa Tampereella itse asiassa käytetään uimapukuja, kun ehkä oletus on se, että siellä kuuluu sauna alasti. Ja niin tosi paljon tämmöisiä ristiin meneviä huomioita ja tarpeita. Mutta tässä on nyt vähän tämmöistä, mitä Visit Tampere tekee tällä saunateemalla, miksi me ollaan saunapääkaupunki, mitä se tarkoittaa. Ja en tiedä, oliko toiveessa esittää kysymyksiä puheen aikana vai sitten käydäänkö keskustelua? Voidaan käydä keskustelua niin. sitten. Joo. Noniin. Niin jos kysymyksiä tulee, niin ilman muuta tosi mielellään vastaan. No miksi puhutaan siitä, että Tampere on saunapääkaupunki? Me ollaan saatu tämä titteli vuonna 2018 ja sitä lähtivät edistämään paikalliset saunatoimijat, jotka tekivät ehdotuksen Visit Tampereen tuella suomalaisen saunan seuralle ja kansainväliselle saunaliitolle. Ja he myönsivät tämän tittelin Tampereelle siitä hyvästä, että meillä on seudulla kaikista maailman eniten yleisiä saunoja. Tällä hetkellä se luku on jo 70 korvilla.
ja myös siksi, että ne saunat on avoimia kaikille, ne ei ole eksklusiivisia saunoja. Täällä on aito elävä saunakulttuuri, niin joka toivottaa myös ulkopuoliset tervetulleeksi, joten näistä syistä me saatiin tämä saunapääkaupunki-titteli. Ja nyt tuntuu tässä kohtaa 8 vuotta myöhemmin, että nyt tästä tiedetään täällä paikallisesti, mutta myös Tampereen ja Pirkanmaan rajojen ulkopuolella, kuten vaikkapa Helsingin Sanomien viime viikkoinen pääkirjoituskin osoitti, niin tästä tiedetään. Faktat ei aina ole välttämättä ihan kohdallaan, mutta sitä ei voikaan olettaa. Mutta että matkailun näkökulmasta niin nyt täytyy vielä laittaa löylyä lisää niin sanotusti niin kuin siihen saunan just kaupallistamiseen ja niin kuin kansainväliseen tuotteistamiseen. Tämä pitää paikkansa kaikkeen muuhunkin matkailijoille suunnattuun tarjontaan. Tässä on Visit Finlandin viimeksi vuonna 2023 tuottama tutkimus hakusanatermeistä. Eli kun Suomeen kohdistetaan ympäri maailman matkailuun liittyviä hakuja, niin minkä teemojen alle ne ryhmittyvät? Ja aika kiinnostavasti sauna on suurin näistä. Eli sauna on se eniten kiinnostava aihe Suomessa. Se ei ole joulupukki, se ei ole revontulet, vaan se on se sauna. Myös toi kaupungit, matkailu, hotelli, travel, no ensimmäiset kaikki termit tuossa on itse asiassa Tampereen kannalta aika hyviä. Eli kyllä tämä niin kun, suomalaiset kaupungit myös niin kun, vastaavat tuohon tämän hetken matkailukysyntään. Ja voidaan sanoa yleisesti niin, että mitä kauemmas mennään, sitä enemmän Suomi kiinnostaa matkailullisesti. Eli sitten kun mennään sinne kauemmas Japaniin tai vaikka USAan, niin silloin se kiinnostus on kaikkein korkeimmalla, kun taas tässä ihan vierekkäisissä naapureissa ihan ymmärrettävästikin, niin välttämättä se tenho ei ole niin suurta. Ja mitä me sitten tehdään tällä saunapääkaupunkiteemalla, niin me ylläpidetään saunacapital.com-sivustoa. Me ollaan paraikaa uudistamassa visittampere.fi-sivua ja sen myötä myöskin tätä saunacapital.com-sivua. Tavoitteena tehdä Tampereen yleisistä saunoista vielä helpommin löydettäviä. Se ei ole helppoa, koska tietysti näitä pyöritetään paljon yhdistysvoimin erilaisten yhteisöjen toimesta, joilla ei ole kauheasti resursseja, ei ole välttämättä kaupallisia tarkoitusperiä lähtökohtaisesti, joten silloin se, että mistä he saa sen kimmokkeen, niin kuin vaikka pitää tietoja yllä monessa kanavassa tai laittaa myyntiin sinne ja tänne tai miettiä just sitä tuotteistamista kansainvälisen matkailijan näkökulmasta, niin ei välttämättä ole resursseja sellaiseen. Niin pyritään nyt ottamaan itse enemmän sitten sitä vastuuta tavallaan tämän saunan ja siihen liittyvien sisältöjen ylläpidosta ihan niin kuin yksittäisten saunojenkin osalta, jotta ne on aidosti löydettävissä. Kansainvälistä mediaa ja vaikuttajia käytetään täällä tosi paljon, niistä hetken päästä vähän lisää. Somessa tietenkin sauna on tosi tärkeä, kiinnostava teema, siitä saa tosi hauskaa sisältöä. Ja sitten nuo eri matkailun kanavat, eli ei voi olettaa, että ne kansainväliset matkailijat etenkään löytäisi meidän sivustoa edes visittampere.fiitä puhumattakaan niistä saunojen omista sivuista, vaan täytyisi olla tuolla kansainvälisissä suunnittelu- ja varauskanavissa myöskin sitä saunatarjontaa. Ja tämä on tietenkin niiden yksityisten yritysten sitten roolia, mitä me koitetaan osaltamme kannustaa, että tuotteistakaa vaikka just opastettu saunakäynti tai meillä oli yrittäjä täällä seudulla, joka siis myi sellaista pakettia, että hän haki ihmisen hotellilta, mentiin bussilla Rauhaniemeen, otettiin makkarat ja limsat mukaan, käytiin saunassa, paistettiin makkaraa, mentiin takaisin hotellille. Ja kansainvälinen matkailija on valmis siitä myös maksamaan, että se ei tarkoita, että sitä tarvitsisi tehdä niin kuin ilmaiseksi. Jutellaan. Joo. Ja sitten tosiaan tässä nyt nämä tämmöiset niin kuin meidän niin kuin lähimmät markkinointisivustot, eli meidän lisäksi niin toi Visit Lakeland Finland, mikä sit esittelee vähän niin kuin koko tätä tämmöistä Järvi-Suomen suuraluetta. Tämä on Visit Finlandin suuraluejakoa, eli tässä Lakeland-alueessa niin me ollaan itse asiassa yhtä ja samaa Saimaan, Kainuun kanssa. Meitä on yhteensä 9 maakuntaa tässä Lakeland-alueessa.
Mutta tällainenkin yhteinen markkinointisivusto löytyy ja samaten visitfinland.com, itse asiassa kaikkien matkailutuotteiden palveluiden tiedot pitäisi löytyä tämmöisestä Visit Finlandin Data Hub tietokannasta ja sieltä ne menee kaikille näille sivustoille. Eli näin menee tämä tämmöinen matkailun data-jakaminen. No sitten vielä vähän tästä mediayhteistyöstä. Meillä käy noin 100 mediavierasta vuodessa Tampereella. Tampere kiinnostaa nyt ihan tosi paljon. Kaikki maailmassa tietävät, että Suomi on maailman onnellisin maa. Ja se, että Tampere on vielä se Suomen houkuttelevin asuinkaupunki, niin sehän tekee meistä siis maailman onnellisimman kaupungin. Ja mikä on tämän faktan taustalla, niin sauna tietenkin. Sauna tekee meistä näin onnellisia. Ja kyllä se kiinnostaa tosi paljon. Jokaisessa ohjelmassa, mikä on medialla, vaikuttajalla, matkanjärjestäjällä, joka tänne tulee, aina siellä löytyy se sauna ihan ehdottomasti. Ja tietenkin, jos nyt joku ei halua saunoa, niin ketään ei pakoteta, mutta usein se menee vähän sillä lailla, että se ajatus on utopistinen ehkä tullessa, että sauna todellako, tai että no en ainakaan ole menossa uimaan, etenkään talvella, mutta kyllä suurin osa sitten niin kun sen tekee lopulta ja nauttii ja tietenkin yllättyy, miten mahtava kokemus se on ja se muuttaa kyllä ihmistä jollain perustavanlaatuisella tavalla ja päästään ehkä vähän kiinni semmoiseen suomalaiseen niin kuin just tähän onnellisuuden, perustyytyväisyyden ytimeen, siihen, että pienet asiat on siellä onnellisuuden taustalla loppuviimeksi. Tämä ansaitun median näkyvyys on tosi kustannustehokasta, eli kun meidän tavoitteena on lisätä Tampereen tunnettuutta maailmalla, jotta sitten vaikka ne Google-haut lisääntyisi ja sitten ihmiset päätyisi useammin matkustamaan Tampereelle, niin tämä on tosi kustannustehokasta, tosi kohdennettua. Se, että se toimittaja kirjoittaa matkailullisen jutun Tampereesta on paljon uskottavampaa kuin se, että me ostetaan mainos siitä samasta lehdestä, eikä meillä ikimaailmassa olisi varaa tietenkään siihen näkyvyyteen, mitä me saadaan tällä orgaanisella ansaitulla näkyvyydellä. Ja meillä on käynyt tosi isoja medioita nyt viimeisen muutaman vuoden aikana, muun muassa The Guardian, The Times, The Mirror, Daily Mail, Forbes. Meillä on PR-toimistoyhteistyötä tällä hetkellä UK:ssa ja Saksassa, eli niihin panostetaan, mutta esimerkiksi sieltä Visit Finlandin kautta meille tulee ihan ympäri maailman tosi paljon mediavierailuja. Myös TV-ohjelmia tosi paljon. Just muutama viikko sitten oli saksalainen tällainen saunateemainen dokumentti kuvaamassa Tampereella monta päivää. Japanista käy myös säännöllisesti medioita, TV-ohjelmia ja sauna kiinnostaa siellä myös tällä hetkellä ihan tosi paljon. Ja he tietävät, että sauna on Suomesta ja että täällä koetaan se alkuperäinen saunomisen tapa, joten se kiinnostaa tosi paljon. Ja sielläkin esimerkiksi nuorten naisten itsenäinen matkailu on kasvamaan päin, joten se, että näytetään, että täällä sä voit just itsenäisenä nuorena naisena mennä saunaan ihan huoletta, täällä on turvallista liikkua muutenkin, niin se on esimerkiksi semmoinen tärkeä juttu ja just kertoo siitä, että eri markkinoilla, eri kohderyhmille se näkökulma täytyy olla ehkä vähän erilainen kuin toisille. Tässä on muutamia otsikoita, mitä on tosiaan tullut saunasta ja kyllähän siellä niinku just usein se onnellisuus nousee tonne otsikkoon tai sitten se kylmän ja kuuman tavallaan niinku hurja kontrasti. Ruotsissa saatiin jonkun verran saunanäkyvyyttä viime keväänä, kun pyrittiin hyödyntämään tätä Kain Mello-voittoa ja sielläkin tuntui, kun vähän digimarkkinointia tuupattiin sinne suuntaan, niin kyllä se saunateema sielläkin resonoi aika yllättäen. Mutta joo, tämä on eksoottinen asia, mikä kiinnostaa ja sen niin kuin, se kytkeytyy tosi saumattomasti siihen suomalaiseen onnellisuuteen, että mehän ei voida syöttää toimittajalle, että mitä hänen täytyy kirjoittaa, vaan hän kirjoittaa niin kuin sit
sen, mitä hän haluaa ja mitä hän on saanut niin kuin omasta mielestään irti siitä. Mutta se hyvä ohjelma ja tietenkin se henkilökohtainen hostaus täällä paikan päällä, niin totta kai vaikuttaa siihen paljon. Tässä on vähän miltä noiden vaikuttajavieraiden saunominen on näyttänyt heidän omissa kanavissa viime aikoina. Joo, se on tosi kivaa sisältöä tietenkin someen ja saa sit paljon huomiota. Ja se, että vaikuttaja tekee sisältöä, niin se on vähän taktisempaa kuin sen ansaittu media-yhteistyö, mutta sitten kuitenkin se on taas uskottavampaa kuin se, että Visit Tampere kertoo, että tämä on kiinnostavaa ja täältä kannattaa tulla kokemaan. Että heillä on kuitenkin se sitoutunut yleisö, he osaavat paketoida asian sille yleisölle kiinnostavasti. Niin näitä myös pyritään hyödyntämään niin paljon kuin pystytään. No meidän saunakulttuuri liittyy myöskin vastuullisuuteen. Tietenkin se on tätä paikallisen kulttuuriperinnön säilyttämistä, se on tätä sosiaalista tasa-arvoisuutta. Ja just tämä, että niitä saunoja pyöritetään pienten yritysten, yhteisöjen voimin, niin se myöskin tuo semmoista taloudellista moninaisuutta. Sauna liittyy tietysti tosi läheisesti meidän luontosuhteeseen, siihen, että meillä on puhtaat järvet ja puhdas ilma täällä. Se on myös matkailullisesti ihan äärettömän arvokasta ja sitä täytyy suojella. Ja siinä voidaan myös toimia esimerkkinä muille maille, muille destinaatioille, että miten matkailua voidaan kehittää samalla, kun pidetään huolta ympäristöstä. Ja tässä vielä nämä niin kuin saunapääkaupungin arvot, mitä me ainakin aina täältä kommunikoidaan just näille kaikille yhteistyökumppaneille ja matkailijoille, niin meidän mielestä se kiteytyy siihen, että saunassa kaikki ovat tasa-arvoisia, ei ole hierarkioita. Sä voit Suomessa mennä yleiseen saunaan ja istua vaikka presidentin vieressä. Se ei ole lainkaan mahdollista muissa kulttuureissa, monessakaan muussa kulttuurissa. Se on Suomelle tosi ainutlaatuista. Sauna on turvallinen paikka, johon jokainen voi tuntea olemansa tervetullut. Aina voi pyytää apua. Tuossa oli aivan loistava esimerkki juuri Rajaportista. Eli miten saadaan kaikille sellainen olo, että on tervetullut, vaikka ei tietäisi yhtään, mitä tehdä siellä saunassa. Tähän auttaa tietenkin just kieliversiot, eli se, että pyritään puhuttelemaan mahdollisimman laajaa kohderyhmää. Ja sitten esimerkiksi ne opastuspalvelut tällainen matkailullisesti, niin se, että sellaisia on löydettävistä, niin madaltaa kynnystä myös lähteä sinne saunaan. Ja sitten toi kolmas, eli saunominen täytyy tapahtua niin kuin kehoa kuunnellen, eli ei ole mitään sääntöjä, kauanko täytyy istua saunassa tai kuinka usein saa heittää löylyä, vaan täytyy kuunnella itseä. Eri asia esimerkiksi Saksassa, jossa saunotaan nimenomaan hyvin tiukoilla säännöillä. Että siellä istutaan 5 minuuttia ja sitten tulee joku heittämään löylyä ja sitten täytyy vielä istua toiset 5 minuuttia. Ei nyt ehkä ihan just näin, mutta siis tämä on se pointti. Ja itse ei saa heittää löylyä, niin usein se ennakko-odotus esimerkiksi saksalaisilla on se, että ensinnäkin saunotaan alasti ja toisekseen siellä on jotkut säännöt, niin itse asiassa ei näin Suomessa. Ja itse Japanissa olleena siellä oli tämmöinen monikerroksinen siis onsen tämmöinen niinku kylpylä. Ja siellä oli yhdessä kerroksessa suomalainen sauna, joka oli siis normaalin näköinen. Se oli semmoinen pyöreä, siinä oli keskellä pyöreä kiuas. Sitten mä näin mainoksen, jossa mainostettiin suomalaisia saunailtoja. Ja se tarkoitti sitä, että siellä huudatetaan täysillä apokalyptikaa siellä saunassa ja sitten joku juoksee pyyhkeen kanssa ympäri tällä ja levittää sitä löylyä sinne saunaan. Niin taas se, että niinku tarina muuttuu matkan varrella ja totta kai kun Japanissa tehdään sauna japanilaisille, niin
se voi olla kiva kutsua sitä suomalaiseksi ja sen voi niin kuin paketoida silleen, kun parhaaksi näkee siinä kontekstissa, mutta ei ihme, että he haluavat myöskin tulla tänne Suomeen kokemaan sen aidon suomalaisen tavan saunoa. Et se on meillä täällä, kukaan muu ei voi sitä kopioida täältä, niin siitä meidän täytyy pitää huoli, mutta siitä meidän täytyy myös kertoa ulospäin. Kiitos. Kiitos kaikille. Tässä oli meidän alustukset. Itsekin oikein, oliko tässä nyt kaikki, mutta kyllä, tässä oli kaikki. Ja seuraavaksi olisi aika käydä vähän yhteistä keskustelua. Meillä on vielä hyvin aikaa varattuna, ollaan loistavasti aikataulussa. Pitäisikö me Heini itse asiassa kysyä, Niin. että onko nyt kuulijoilla täällä paikan päällä herännyt joku kysymys, mistä meidän pitäisi aloittaa? Että jos me Joo, meillä oli myös. Kyllä, Joo. tiedän, mutta mä ajattelin, että jos heittäydytään ihan villiksi ja kysytään jopa kysymyksiä, niin onko jollakulla mielessä joku, jonka haluaisi yhteiseen mietintään? Joo, meillä on mikrofoni. Onko mahdollista, voisitko tulla tänne eteen, koska sitten kamera ei ole välttämätöntä, mutta sitten kaukana etänä osallistujat. Just small question in English. Of course. Okay, I would like to ask because here's like experts from sauna, and we have in Finland this kind of thing that women can bring their sons with they in woman side. Yes. So I would like to know what is the age limit for these boys? I think it's 7 years, am I correct? Yeah. Yes. It's who controlling it? Because sometimes I notice it is bigger. It's cashier. Cashier. Yeah. Okay, so that if mom actually didn't she can come without saying, right? Yeah. Okay. Yeah. This was very interesting because sometimes I met rather tall boys there. I'm curious about what is the age limit. Kyllä. Yeah. It was a very good question. Thank you for it. Eli kysyttiin, että minkä ikäinen eri sukupuolta oleva lapsi voi tulla eri sukupuolta olevaan pukuhuoneeseen, ja Tampereella se on 7 vuotta. Näitä olisi kiinnostava vertailla eri kaupungeissa, että mihin se ikäraja on asetettu. Are there any other questions? Yeah. Please go ahead. كم مرة صحية في الأسبوع الساونا بما أن جديدين هنا نحن لا نعرف. Ja eli kyseli asiantuntijalta, mikä on terveellisempi saunan niin kuin vuoro ottamaan viikossa esimerkiksi, kun ne ovat niin aika uusia täällä. Ne eivät tiedä, onko siis kuinka siis terveydellistä niin käydä saunan usein. Hyvinvoinnin kannalta. No. Kukas uskaltaisi tähän ottaa kantaa? Onko Hanna tai Tommi? Niin. No joo, ei ole varmaan yhtä oikeaa määrää siihen, mikä on terveellinen tapa. Tommi kertoo, että Tommi saunoo joka päivä. Ja taisi Mikkokin sanoa, että käy tosi paljon. Hyvin usein. Mutta monihan käy vaikka kerran viikossa ja kokee, että se tuo niitä terveydellisiä hyötyjä ja se on se hetki rentoutumiseen. Mutta toki tietysti sitä omaa terveystilaa pitää seurata ja kuunnella, ja jos on jotain terveydellisiä pulmia oikeasti, niin totta kai lääkärin kanssa on hyvä keskustella sitten saunomisesta, että se on ehkä meidän vinkki siihen, että jos on epävarma, niin oman terveydentilan puitteissa. Kyllä. Ollaankohan me sivuttu näitä saunakilpailuja tässä keskustelussa, kun nehän on aika rajuja, siis silleen, että siellähän on tapahtunut ihan vakaviakin asioita, kun ollaan vaan siedetty sitä liian kuumaa liian kauan. Eli kyllä tässä nyt täytyisi tolkku pitää myöskin. Eli mä voin omasta vuoden. Joo, terve kaikille. Mulla vähän niin kuin haluan jakaa oma kokemukseni teille. Ei se kuulu tähän mun tulkauksen asian, kun mä vain yllätyin tähän tilaisuuteen. Ja mä niin kuin sauna-asia, mulla on hyvin sitä, niin kuin voi sanoa, että
hyvin tärkeä niin kuin, ihmiselle sekä hyvinvoinnin ja henken niin kuin voinnin tavallaan. Sen takia, kun kuulin teitä, tuli mieleen, tietysti on varmasti puhuttu paljon täällä saunamisesta talviaikana varsinkin, mutta ei ole ollut puheita avantoon. Mä haluan tähän niin kuin, ottaa kantaa. Alussa, kun minä muutin tänne, kun näin ihmisiä talviaikana, -25 ja aika järvi on jäissä, mä niin kuin vähän omasta näkökulma katson niitä ihmisiä silleen käyvät sinne. Mä ajattelen, niin kuin, pitääkö olla niin hullua, että niin kuin näin ilma, niin kuin, ihan niin kuin siis niin kylmä ja vesi on jäissä ja vielä ihmiset, niin kuin, millä tavalla ne menevät. Mulla se kesti 10 vuotta, en tajunnut sen idea eikä ymmärtänyt, kuinka se niin kuin, toisella tavalla hyvinvoinnin ja terveyden puolelta hyvä asia. Ja sitten niin kun mun ihminen tai ystävä kannusti pikkusen niin kun tulee kokeilemaan ja sitten sä tulet innostamaan. Ja mä niin kun sanoin 10 vuotta kesti, mutta alkoi silloin, kun mä menin ensin kesän aikana siellä sekä saunomaan ja niin kun järveeseen. Pikkusen niin kun mennyt se niin, että nyt mulla on tasan nyt 4 vuotta harrastan avantoon säännöllisesti 2 kertaa viikossa. Menen keskiviikkoisin ja lauantaisin. Ja totesin, minut ainoastaan mikä kaduttaa siis nyt, kun Suomessa 20 vuotta, pelkästään 4 vuotta olin jo harrastanut. Eli melkein 16 vuotta olin menettänyt, niin hyvä asia. Eli se todella, niin kun mä kannustan kaikki, ketkä eivät harrastaneet vielä. Se niin kun vahvistaa niin kun, sitä niin kun vastuukykyä. Se niin kun, todella niin kun, siitä vaikuttaa. Uneen niin maistuu erittäin hyvin, ei tarvitse mitään melatoniinia eikä muita lääkettä. Sitä niin nostaa niin mieleen niin parempi, niin kun tulet kotiin. Mä en tiedä, se on vaikea selittää, kun et kokeile se itse. Eli minä nyt, se on ainoa, mikä on todella nostan esille täällä Suomessa, käykää sinne avantoon. Se on hyvä asia. Sä vaikutat melko vakuuttuneelta tästä. Joo. Kyllä. Ja kyllä just oli siellä pieni kuva, siellä mainittiin sitä Tesomaan tynnyrisauna. Kyllä. Se niin mun lempari on. Mä käyn siihen säännöllisesti. Siellä on niin hyvä puusauna. Does anybody happen to know what avanto could be in English? Joo, sen. Mä en mainosta sen, mutta on paras paikka Tampereella. Okay. Does anybody have a good suggestion what avanto could be in English? Cold water dip? Yeah. I fully agree. I enjoy the cold water, but at the swimming pool it's so convenient to go. But it's of course not the same as this natural, wonderful experience of going outside, dipping into the hole in the ice. Yeah. So then. Joo. Otetaanko muut? On siellä. Wonderful. Kiitos. Mä haluan kommentoida tuohon, mitä sä sanoit, mitä me ei ehkä jotenkin tässä lyhyessä esityksessä me pystytty tuomaan esiin, että mä kerron vain esimerkin yhdestä työpajasta, mikä meillä oli just tämän Monaliikun kanssa. Meillä oli somalitaustaisia ja kurditaustaisia vähän vanhempia naisia ja me pidettiin heidän kanssa semmoinen ennakkotyöpaja ennen kuin me mentiin sitten saunomaan Kotiharjun saunaan. Ja he oli ehkä niinku aluksi vähän niinku varautuneita, oli just paljon kysymyksiä liittyen siihen, että saunotaanko erikseen, onko naisten miehet erikseen, saako olla vaatteet päällä saunassa ja vähän silleen niinku jännitystä ja varautumista oli ilmassa. Ja sitten kun me mentiin sinne saunaan, niin sitten tämä saunan työntekijä vähän kertoi siitä saunan historiasta ja sitten yhdessä päästiin ensin tilaussaunan puolelle, jossa sitten aloitettiin saunominen ja sen jälkeen siirryttiin sitten yleiselle puolelle. Ja kaikki se niin kuin varautuneisuus jotenkin karisi näistä osallistujista. Ja kaikki ne huolet, mitkä liittyvät vaikka alastomuuteen, niin osa jäikin sitten suihkuu sinne yleiselle puolelle, eikä se niin kuin enää haitannut. Siellä niin kuin vihdottiin toisia ja jopa jotain tuntemattomiakin ihmisiä. Mutta ehkä se, niin kuin, mikä mulla niin kuin jäi sitten
keskusteluista mieleen näiden osallistujien kanssa, että he niin kuin haasto myös itseensä. Ja mitä sä niin kuin sanoit, että sä ne ekat 16 vuotta olit silleen, että kuka niin kuin hullu menee kylmään veteen, kun on -20 astetta. Niin ehkä myös vähän semmoista, niin kuin, että ei me ehkä voida olla myöskään liian varovaisia niin kuin kaikessa, että on vaan erilliset vuorot, on niin kuin, tehdään kaikki vaan jotenkin tosi helpoksi, mutta ehkä myös semmoisella niin kuin positiivisella kannustamisella myös niin kuin uudet suomalaiset tai ne, jotka ei, mun serkku Rebe, joka on täällä tänään, niin ei suostu käymään yleisissä saunoissa, mutta ehkä semmoista niin kuin positiivista myös kannustamista ja vähän haastamista tarvitaan, että ehkä nekin on jotain tietynlaisia myös ennakkoluuloja, mitä sitten niin kuin on, että ehkä ne kaikki niin kuin esteet ei ole sellaisia, mitä tarvii ratkaista pelkillä fyysisillä tai jollain niin kuin, ratkaisuilla, vaan se on myös semmoista, niin kuin, että miten me niin kuin luodaan tarpeeksi luottamusta ja turvallista jotenkin kulttuuria. Ja sitten vielä kommentoin sen. Tämä on ehkä tämmöinen kysymys, ja ehkä kiinnostaa ennen kaikkea, no ehkä Hajir, sinä ja sitten teidänkin ja ehkä Rebekka sunkin ajatukset, kun itsellä on vaikka kokemuksia siitä, kun on käynyt julkisissa saunoissa tai uimahalleissa, niin se niin kuin sosiaalinen saavutettavuus, se ei välttämättä aina ole jotain tosi semmoista räikeetä, että ne saattaa olla niin kuin katseita, ne saattaa olla semmoista niin kuin energiaa, mitä saa ihmisiltä, että miten tommoseen, mikä on niin kuin hyvin semmoista niin kuin mikrotason jotenkin yhdessäoloa, että miten tommoista jotenkin pystyy eri tavalla rakentaa tai miten pystyisi luomaan semmoisen tilan, mikä olisi turvallinen. Ja tapellaan mikrofonista. Kuka? Haluaisiko? Siis todella hyvää pohdintaa ja varmasti tämän tyyppistä kokee moni. Siis jollain tavalla se ei ole niin kuin räikeää eikä näkyvää, mutta on tunne siitä, että kaikki ei ole ihan niin hyvin. Mielestäni Tommi toi tosi hyvin tuossa omassa puheenvuorossaan sen, että sitä kunnioitusta. Sitähän meidän pitää niin kuin kaikkien tavallaan lisätä, että kunnioitetaan toisiamme. Ja sitten mä erityisesti tykkäsin, mikä mua tänään puhutteli Rajaportin saunassa, kun olette tehnyt siellä hyviä ohjeistuksia, niin tämä saunarauha. Kyllä. Et jotenkin sitä henkeä me tarvittaisiin varmasti, erityisesti jos puhutaan uimahallien saunoista, Kyllä. niin tätä voisi vaikka lanseerata vähän enemmänkin, että meillä on se saunarauha siellä ja me annetaan kaikkien saunoa rauhassa. Ei puututa. Meillä on valitettavasti niitä saunapoliiseja, jotka tykkää puuttua toisten tekemisiin. Joo. Niin siihen kulttuuriin, kun me vaan pystyttäisiin jollain tavalla puuttumaan sillä saunarauhalla, että annetaan kaikkien olla ja nauttia siitä tilanteesta. Niin kuitenkin jokainen meistä toivoo, niin myös ne saunapoliisitkin toivoo. Samalla kuin muut ehkä vielä, mä en malta olla kanssa yrittämättä vastata tuohon. Mä myös toivoisin yhteisvastuullisuutta. Siinä ihan samalla lailla kuin meillä Ratikassa Nyssessä toivotaan, että kun ei se kuljettaja sieltä nyt pysty siltä ajamiselta aina puuttumaan. Totta kai tosi vakavassa tilanteessa pysäytetään ja sitten, mutta kyllä se on niin kuin kanssamatkustajien, kanssasaunojien. Mä oon ollut muutamissa semmoisissa tilanteissa, että on täytynyt ystävällisesti puuttua siihen, että miten niin kuin liian sitkeästi on puhuteltu toista ja toinen on selvästi vaivautunut, mutta sehän vaatii rohkeutta ja sitten sitä sellaista tilannelukutaitoa ja sitä voi erehtyä. Mutta se auttaa, että siellä on se saunarauha ja se turvallisempi tila, niin sitten siinä tulee myös se olo, että voi tulla mukaan siihen tilanteeseen, että jos tulkitsee sen, että siinä on jotain mikroaggressioita tai liian tuimia katseita tai jotakin muuta sellaista, mikä ei niinku kuulu siihen turvallisempaan tilaan. Mutta haluaisiko joku muu? Niin, Tommi on. Joo, tuossa tästä saunarauhasta, niin kun, on tämmöisiä oikeastaan paikkoja, missä tulee tämmöinen tilanne, että tätä saunarauhaa niin sanotusti rikotaan. Se on uimahallissa. Aina silloin tällöin tulee ja meille tulee henkilökunnallekin tietoa siitä ja nyt tämän tilaisuuden siivittämänä niin me tuodaan se jollain tavalla tähän saunarauha tietoon myös ihmisille tähän.
mietitään se, mikä se tapa on. Joo, on tämmöinen konkreettinen ajatus, mikä täältä voi muuttua sitten teoksi. Joo. Mutta nyt me ohitettiin. Sä kohdistit kysymyksen tänne, niin haluuko joku niinku jatkaa niinku kokemusasiantuntemuksen näkökulmasta? Ehkä vielä tuohon uimahallien niin kuin tavallaan saunapoliisiin meininkiin, että suomalaisilla on monesti vähän semmoinen ikävä taipumus myöskin siihen, että kun on jotkut säännöt, niin sitten niin kuin hyvin mustavalkoisesti suhtaudutaan ja no niin, että minä täällä nyt kasvatan koko kylää tyyppisesti. Ohjataan monta kertaa, on nähnyt niitä tilanteita ja niin kuin, että minkälaisia niin kuin ikäviä kohtaamisia ne sitten saattaa olla. Mutta voisiko siellä uimahalleissakin sitten, jotka on, siellähän on niin kuin kieltolappu toisensa perään. Että se niin kuin ikään kuin kutsuu niitä poliiseja sitten niin kuin toteuttamaan sitä sisäistä ambitiotaan, että voisiko se olla jotenkin sitten semmoista niin kuin jotenkin juuri tällaista pehmeämpää, vähän niin kuin, että tässä kaikki yhdessä yritetään ja että se ei ole niin tällaista niin kuin jyrkkää. Joo, totta, juuri näin. Ikään kuin viestinnän keinoin. Kyllä, ja siis paljon liittyy tähän alastomuuteen, mistä tänään on viisaasti puhuttu. Että pelkästään se, että saa käyttää pyyhettä saunassa, auttaa suunnattomasti ja hyvin monia kaikkia ihan kulttuuritaustasta riippumatta. Mutta meillä on niitä muutamia jääriä saunamajureita, jotka yrittää sitten sitkeästi pakkoriisuttaa, mikä on sitten jo todella törkeätä. Siis se on semmoista puuttumista toiseen, että pakkohan siinä on mennä väliin. Mutta siksi on henkilökunta, että siinä ei myöskään tarvitse olla itse liian rohkea. Niin kun, että vaikka juuri sanoin, että osallistaa, niin se voi tarkoittaa sitä, että haetaan apua. Hänellä ei ole, minä vain kommentoin vähän. Eli niin kun, siis on todella tärkeä niin kun saunamajurina, kun mulla niin kun on valtava kokemusta tästä on tullut. Meillä on joskus sitä muualta niin kun saunasta ei ole mulla kokemusta, kun vain sitä tynnyrisaunasta. Eli siellä aika kovasti puutetaan asia. Saunamajurille on oikeus esimerkiksi näitä tulee kohtautumista tai jotain kännissä olevia ihmisiä. Tällaisia heti puutetaan ja kun sillä kieltolappu heti niin kun perään. Eli niin kun kauan minä olin, on hyvin vähäisiä tämmöisiä tapauksia ollut muutama kerran, niin kun kännissä olivia ollut saunassa ja heti niin kun ne saivat ulos. Ja joskus se kohdistui sille esimerkiksi, niin kun kerran se kohdistui minut sillä tavalla, että meillä niin kun lauantai-päivä yleensä niin kun tämmöisiä mietosaunavuoroa. Ja tietysti sille väliin joskus niitä muut saunoja vaati niin kun läylyä. Ja mä oon heitänyt, mä tykkään siitä. Ja yksi nainen sitä heti kohdisi sillä tavalla, nyt ei enempää, tänään niin kuin sitä mietopäivä. Ja mä sanoin kyllä, mutta älä syytä minua. Siellä takaperin niin kun huusivat, että haluavat lisää löylyä. Ja sitten hän meni alas tietysti ja sanoi, okei, mitä. Sen vähän hetki meni ja sanoin, joo, voitte heitä löylyä. Mä sanoin yksi täällä, neiti niin kun siellä ei siis kelpaa. Hän sanoi, voit. Mä sanoin, ei. Oli hyvä, tule tänne, jos ei sua kelpaa mun löylymistä, oli hyvä ja itse heitä sen verran. Eli niin kuin minusta tuntuu, pitäisi olla rennosti ja vastaan niin kuin ihan neutraalisti. Ei tarvitse ottaa vakavasti niin kuin mitä muut on mielipiteitä ja miten suhtautuvat. Ihan sillä tavalla, ihan mitä niin kuin rennosti. Ei tarvitse niin kuin ottaa kaikki mielipiteitä, mitä tulee sanomaan. Mutta ainoastaan on pieni niin kuin pointti siitä, jos kielitaitoa niin ei riitä. Sille niin maahanmuuttajalle, ketkä varsinkin ei osaa sitä englantia, silloin niin voi helposti tulla väärinkäsitystä sillä tavalla. Se on vain sitä, mutta kun kielitaito on tai englanti, mun mielestäni ei tule mitään väärinkäsitystä. Kiitos. Siis itse asiassa näistä saunojen lämpötiloista on tullut useita toiveita. Et meilläkin on Tampereella niin monia uimahalleja ja saunoja, että niissä voisi kokeilla näitä, että se on merkitty, esimerkiksi se lämpötila, ja Tommi siellä jo viittoo. Täällä, mä nyt en mainitse, mikä kuuluisa näistä meidän saunapääkaupungin
yksityisistä hienoista saunoista on kyseessä, mutta mä osuin vahingossa tämmöiselle rakkulavuorolle, jossa niin kuin heitettiin niin kovat löylyt, että mun silmälasini, koska näen niin huonosti, mulla on pakko olla lasit, niin ne siis vaan viottuu semmoinen pieni sirpaleiksi siellä ylimmällä piippuhyllyllä. Niin ymmärsin, että jotkut todella nauttii todella kuumista löylyistä. No niin, hei, toiveisiin on vastattu, eli täällä on yksi sauna naisten puolella, joka on saanut lempeät löylyt. Joo, juuri näin. Mahtavaa. Taas kannatti tämä tilaisuus järjestää. Kyllä, opimme uutta. Joo. Mutta myöskin opimme sen, että asiasta on paljon keskusteltavaa ja kello menee nopeasti. Me ollaan käytetty meidän aika. Kyllä. Joo. Mutta ehkä yhdelle puheenvuorolle tai kysymykselle voisi olla vielä aikaa, koska tilaa saadaan käyttää. Jos on joku vielä mielessä, niin voidaan tähän. I can firstly make one question. Please do. Yeah. Is it exist some kind of material what we can use in sauna if I want to be in my swimming suit? Because I noticed that when you are just in separate sauna where is only woman, you need to take away. But then when you go where is man and woman, then you need to use. And in woman's side, you need to take away just because material is not good, it's bad for air. But it doesn't matter if it's mixed sauna. So is it exist some special material what I don't need to care and use all the time? Yeah, very good question. Also, what we haven't talked about at all is this sign that we use also as a signal for that you are allowed to use the swimming suit. And I suppose all the swimming suit materials are okay in itself. That there's no specific material. No. But mikä sen merkin nimi nyt taas olikaan se tämä käyttöoikeusmerkki, niin tämähän on siis ihan yleisvaltakunnallinen. Eli jos tarvitsee käyttää uima-asua syystä tai toisesta, niin tämä tunnus on helppo saada. Ja siinä nyt ei ole mitenkään kauhean tiukat kriteerit, että miksi se täytyy saada. Ja sillä pystyy käyttämään uima-asua jo nyt. Että tämä ei ole niin kuin kaukainen haave tulevaisuuden uusissa uimahalleissa, jossa sitten olisi nämä... So you can get this sign from an online shop, for example. Yeah. And there is no strict criteria for whom it's supposed to be used. Yeah. Okay, so does it mean that even in woman's side where it's written that I need to take away a swimming suit, I actually can use it? Yes. If you have that is this sign. exactly If I what it have means. If you have sign. this sign. Yes. Okay. Yeah. Okay. And it's advertised in all the swimming pools, Yeah. how the logo looks. And I think it's available here as well. But we heard that the rules might be changing in the future. In So the that near also future. here in Tampere City's public swimming hall saunas, we could be able to use swimming suit. It is in our Without interest. this sign. So it might change. Yeah. Pretty soon. Especially youngsters have hope for this, but in all ages. And it seems to be a very old-fashioned thought that it's so easygoing to be naked together. So that doesn't seem to be the typical Finnish way anymore. That it's more the way that everybody feels comfortable, feel welcome. Otetaan vielä yksi kysymys tai kommentti ja sen jälkeen päätellään. Yes. Tämä on ehkä kommentti, mikä liittyy löydöksiin meidän hankkeesta ja sitten tuosta Visit Tampereesta tuli mieleen, että ehkä sitä markkinointia, yleisten saunojen markkinointia voisi myös kohdentaa uudemmille suomalaisille, että helposti sitä ajatellaan, että niin kuin halutaan kansainvälisiä ihmisiä, mutta meillä on täällä Suomessa eri puolilla ihmisiä ja sitten just, että ehkä se ei helposti myöskään kohdennu sitten se markkinointi monissa julkisissa saunoissa, niin ehkä semmoinen. Kyllä. Mekin siis me ensin ajateltiin, että mennäänkö suoraan saunaan, että ollaanko me niin valmiita, että kutsutaan
kaikkien saunaan. Me ajateltiin, että keskustellaan ensin, mietitään yhdessä ja sitten tulevaisuudessa voisi olla vielä tämmöinen tiedostava kerta, vaikkapa ensikertalaisille, jotka haluaisi kokeilla turvallisesti. Kyllä. Haluatko sanoa jotain vielä? Me ollaan käytetty meidän aika. Kiitos oikein paljon kaikille. Suurkiitos. Myöskin siellä linjoilla. Tämä on meidän rasisminvastaisen viikon ensimmäinen varsinainen keskusteluilta. Ja oikein tyytyväisiä. Kiitos, että osallistuitte ja tallenne tästä tulee. Lämmin kiitos kaikille. Kiitos.